Ai, morjesta kaikki, Sami Pimps täällä. En nähnyt tosiaan teitä, sori siitä. Joo, eiköhän olisi aika pitkästä aikaa tehdä uusi video uusimmista pelihankinnoista. Tää on varmaan, olisiko tää 13 vai 14 video, hitsi kun mä nyt enää tarkkaan muista sitä aikaa, kun tätä on viimeksi tehnyt. Mut, mennäänpäs asiaa. Aloitetaan vaikka näistä GameCube-peleistä, mitä on tässä hommannut vaan kaksi kappaletta. Puhutaan vaikka aikana tästä. Star Fox Assault. Mun täytyy kyllä sanoa, että näistä Star Fox-peleistä tämä ja Adventure aina Star Foxin, mitä olen pelannut, mutta olisi kyllä ihan kiva kokeilla niitä muitakin Star Foxeja, mutta kun ei ole vaan löytynyt. Mitä tästä pitää sanoa? Olen testannut tätä kerran. Hyvä peli. Olen tykännyt. Täytyy kyllä enemmän pelata. Sitten Metroid Prime 1. Mutta löytyy kolmonen Wiille. Se on ihan jees. Ja sitten mun löytyy Metroid Other M, mutta muita Metroideita en ole pelannut. Mitä tästä pitää sanoa? Tämä on ihan jees peli. Pysytään edelleen Nintendo kannalta ja otetaan seuraavaksi Nintendo Wii. Ja ekana pelinä Battalion Wars 2. Mitä tästä pitää sanoa? Tämä on ihan jees peli. Ei sen ihmeellisempää. Mad World. En ole vielä testannut. Saapa nähdä. Mutta sitten semmonen viipeli, mistä mä olen tykännyt kyllä, mitä olen jopa pelannutkin. Sonic Colors. Mitä tulee yleisesti Sonic-peleihin? Tämä on oikeasti hyvä peli. Olen tykännyt. Ja yksi asia, mistä ainakin olen tykännyt, on tuo. Koska tätä peliä pystyy pelaamaan GameCube-ohjaimella ja se onkin hyvä juttu. Pysytään vielä Nintendossa. Otetaan käsikonsoli DS, jolle mulla on tullut yksi peli hommattua ja se on tämä. Bomberman DS. Anteeksi, Bomberman Story DS. Joo, tämähän näkyy siinä mun kokoelmavideossa. Unohdin kokonaan sanoa tähän väliin se, että aion näyttää aika paljon semmosia pelejä, mitä näkyy kyllä siinä mun kokoelmavideossa, mutta en ihan kaikki varmaan aion näyttää, mitä on tullut hommattu sillä siitäkin pidemmältä ajalta olevista menneistä ajoista, koska kun en ihan tarkkaan muista, mitä kaikkia pelejä on tullut hommailtua tässä viimeisen yli puolen vuoden aikana, mutta saa nähdä. Sitten mennään olla vielä Nintendos, mennään oikein kasarille tai kasarin loppupuolelle ja otetaan yksi NESin tunnetuimmista ja upeista klassikkopeleistä. Chip 'n Dale. Meikäläinen on tätä lapsena joskus pelannut ja tällä vanhemmalla iällä meikäläinen veti tää yhdeltä istumalta saman tien läpi. Tai no, NESin peli kuitenkin vetää yhdeltä istumalta, mutta tarkoitan siltä vaan yhdeltä istumalta läpi, kun mä en ollut pelannut tätä varmaan yli 10 vuotta ja puhutaan varmaan 13-14 vuodesta. Ja mä pelasin tätä niin pitkän ajan jälkeen, mä vedin tää heti ekalla läpi. Tää on loistava peli, pitäisikö pelata kaksin pelin tätä joku päivä, jonkun kaveri kanssa. Sitten otetaan pikaisesti tähän väliin alkuperäiseltä Xboxilta kaksi peliä, koska nää voi nyt läpikäydä nopeasti, kun mä en ole näitä vielä testannutkaan. Elikkä tällainen, en ala mainitsemaan tuota nimeä, mutta tämmönen peli, aikoinaan kehuttu tasoloikkapeli tuolla Xboxilla. En oikein voi sanoa tähän mitä, kun en ole vielä testannut. Saapa nähdä. Sitten vähän tunnetumpi peli Xboxilta ja se on tässä. Oddworld Munch's Odyssey. Pleikkari 1:n Apes Odyssey ja Apes Exodus on kyllä loistavia pelejä ja upeita klassikkoja. Mä oon tätä joskus aikaisemmin testannut. Joskus kyllä, mutta silloin mä muistan, että mä pidin tätä ihan ok pelinä, mutta en oo tätä nyt pitkiä aikoja kokeillutkaan, joten saapa nähdä. En usko, että tuu tästä kovin paljon välittämään, kun tää on tämmönen 3D-mäinen. Sitten siirrytään Pleikkarin puolelle ja otetaan pikaisesti PSP:lle kaksi peliä, mitä mä oon hommannut, ja ne ovat tässä. Metal Gear Solid Portable Ops ja Metal Gear Edge, vai miten toi pitäisi lausua. Mitä näistä pitää sanoa? No, Metal Gear Portable Ops olen joskus testannut kyllä ja ihan jees peli. Tämä taas, mitä nyt olen tästä, en ole vielä tätä tästä, mitä olen kattonut tästä, niin en oikein tiedä mitä tähän pitäisi sanoa, mutta halpa kuoli, niin miksei, maksan tästä euro. Sitten toi otetaan Pleikkari 4 pois alta, koska kaksi peliä olen hommannut Pleikkari 4, ne olivat julkaisupelejä. Resident Evil 2 remake ja Devil May Cry 5. Täytyykö sanoa, että loistavia pelejä on ollut molemmat, olen tykännyt jo todella paljon. Jossain vaiheessa ajattelin tätä kyllä screamata sit jossakin vaiheessa, mutta saa nähdä koska se tapahtuu.
Ja, Devil May Cry 5, se on loistavaa jatkoa kyseiselle loistavalle toimintapelisarjalle. Hyviä pelejä. Sitten mennään Pleikari 2 peleihin ja otetaan aikana tämmönen peli kuin Donald Duck, Duck PK. Olen tätä kerran testannut ja täytyy sanoa, että ihan ok peli. En oikein vielä tiedä, mitä tähän pitää sanoa, kun testannut vaan ihan ok. Karvinen 2. Niin, Karvinen 2. Mitä tähän pitää sanoa? Aika huono peli. Sitten seuraavaksi on kaksi peliä, joita en ole vielä testannut. Enkä oikein usko, että tulen nauttimaan yhtään. Agentti Hugo Roborumble ja Agentti Hugo Limon Whist. Tai mikä toinen onkaan. Mitä nyt näistä pitää sanoa? Mä voin sanoa, mitä tulee Agentti Hugo. Mä en tykkää yhtään sitä ekasta. Enkä myös sitä Hula Holidaysta. Enkä oikein odota näiltäkään mitään muuta, mutta saapa nähdä. Kyllä tekis mieli tonne noin heivota. Seuraava peli on tässä. Indiana Jones and Staff of the Kings. Olen tätä kyllä pelannut joskus lapsena ja täytyy sanoa, että ei tämä mikään kovin hyvä peli ole. Sanotaan vaikka näin. Sitten vähän lisenssipeliä. Nemoa etsimässä. Mitä tulee tähän Nemoa etsimässä lisenssipeliin? On tää ihan ok. Ei tämä mikään kovin semmonen ihmeellinen tai oikein kovin hyväkään. Ihan ok peli. Sanotaan vaikka näin. Sitten seuraavaksi yksi lisenssipeli, mistä mä oon ihan oikeesti ihan tykännytkin jopa. Rotattuille. Täytyy sanoa, että Rotattuille elokuva on hyvä. Ja ne on myös tämä lisenssipeli, joka on hyvä. Multahan löytyy myös tämä sama peli Pleikkari 3, mutta tämä Pleikkari 2 ja 3 versio ovat ihan erilaisia. Mä voin sanoa ihan omasta mielestä, että tämä Pleikkari 2 versio on paljon parempi kuin PS3 versio. Hyvä peli. Sitten vielä lisää lisenssipelejä. Madagaskar 1. Tää on ihan jees peli. En mä tästä oikein keksi niin paljon mitään sanottavaa, mutta kyllä se, tää on ihan jees. Sitten tämmönen klassikkopeli, mikä tunnetaan nykypäivänä yhtenä parhaimpana open world peleinä, mutta silloin ennen vanhaa. Ei oikein ollut vielä tietoakaan. Red Dead Revolver. Olen tätä hiukan matkaa pelannut ja on tää ollut ihan jees peli, vaikka osittain on ollut vähän semmosiakin hetkiä, että meh. Mut ihan jees kyllä. Sitten seuraavaksi vielä viimeinen Pleikkari 2 peli ja se on tässä. Vex. Tää on tämmönen tuntemattomaksi jäänyt tasoloikkapeli toi Pleikkari 2. Täytyy sanoa, että tää on ihan jees peli ollut. Tässä on yksi huono puoli, mitä tulee moni peleihin, on se, että tässä on mykkäpäähahmo. Se on vähän väliä semmonen, että välillä se on ihan ok juttu ja väliä se on sellainen, että... Mutta joo, ihan hyvä peli kyllä ollut. Sitten mennään Pleikkari 1 peleihin ja otetaan tästä heti tämmönen klassikkopeli. Tai no, jossain määrin tätä pidetään klassikko, no kyllä. Elikkä ensimmäinen Sypon Wilter. Ensimmäinen Sypon Wilter on muistaakseni ensimmäinen kolmannen persoonan ammuskelupeli, mitä mä oon pelannut. Ehkä, en oo varma, oliko se tämä vai Apokalypse. Mut kuitenkin, tätä mä olen kyllä pelannut aika paljonkin silloin yhdessä vaiheessa. Täytyy sanoa, että tää on kyllä hyvä peli, vaikka tääkin on tottakai sillä vanhentunut, mutta en anna se häiritä. Sitten seuraavaksi tämmönen peli kuin Gekiko. Mitä mä tästä sanon? En voi sanoa mitään, kun en oo testannut vielä. Saapa nähdä. Darkstone. Mitä tästä pitäisi sanoa? Tää on, jos tiedätte Diablo, jos no, kuka nyt ei tietäisi Diablo-pelisarja, niin tää on ihan vähän niinku Diablo tavallaan, mutta eri konseptilla ja tällä, että tääkin on tämmöistä ylhääpäin kuvattua, missä mennään ja häkkeslässä tai kaikki hirviöitä ja tämmösiä. Tää on ollut ihan hyvä peli kyllä. Mut se mä voin sanoa kyllä, että yksi se mikä tässä bännii on se, että se on helvetin vaikea päästä väliin eteenpäin. Mutta ihan hyvä ollut. Dead or Alive 1. Mitä tähän pitäisi sanoa? Olen tätä joskus nuorempana pelannut kyllä tätä tappelupeliä. Tää on ollut ihan ok kyllä. Ei tää mikään huono, ei tää mikään Tekkeni tai Mortal Kombat tai Street Fighter on sanonut, mutta ihan ok peli. Sitten tämmönen peli, mikä on kans mulle tuttu. Hogs Wars. Mä muistan, että joskus nuorempana mun veljeni tätä pelasi ja sitten minäkin kans. Tää on tämmönen vähän niinku Worms, mutta se vaan matoja sieltä tämmösiä porsaita ampumassa toiseen. Tää on ihan hauska peli ja ihan jees kyllä. Tämmönen todellakin outo tapaus kuin Rising Sun. Mikä tän nimi oli? Rising Sun Samurai Gunman, joku tällainen. Tää on tämmönen peli, että tässä pelataan tämmöisen länkkäriukolla, mikä hakkaa miekalla ja ampuu revolverilla. Sanotaan sillä, että tää on vähän niinku Devil May Cry tavallaan, mutta semmonen vähän vanhentunut tapaus. Tää on vähän tuntemattomaksi jäänyt. Ihan ok peli, mitä olen testannut. Sitten klassikkoa.
GTA 2. No mitä nyt tähän pitää sanoa? Sillä samalla kuin GTA 1. Ihan ok. Ok vaan. Duke Nukem 3D. Tai no, pelkkä Duke Nukem, mutta normaalisti tämä sanotaan 3D:ksi. Tää on ihan jees-peli. En mä keksisi muuta sanottavaa. Strike Force Hybrid. Tää ei sano varmaan kellekään kanssa mitään, mutta tää on tämmönen smuppi, tämmönen ylhäpäin kuvattu lentoräiskintä. En ole testannut, mutta saapa nähdä. Klassikko puzzle-peliä, Kula World. Ja te ketkä ette tiedä, niin tää peli on oikeesti aika kallista pauski, että tästäkin pyydetään netissä jotain 50 euroa ylöspäin ja olen nähnyt jopa tää satasellakin myynnissä, mutta ei jumala oikein. Mut itse asiassa tää on ihan ok hinnalla, että jollain ystävystä jollain 50. Täytyy sanoa, että tää on ollut ihan kiva puzzle-peli. Ei mitään pahaa sanottavaa. Sitten tämmönen tapaus kuin Million Soldiers, ex-Devil Benz, minkä nyt onkaan. Tätä peliä mä oon kyllä kans joskus pelannut pieneen. Täytyy sanoa, että tää on ihan jees peli ollut, mitä olen testannut. Ei tästä oikein silleen paljon pahaa sanottavaa. Saa nähdä, miten sitten kun tätä pelaa vähän eteenpäin. Tää on ollut ihan jees, mitä olen pelannut. Akuji, Heartless. Tää peli ei varmaan sano kellekään yhtään mitään, mutta tuo varmasti sanoo. Crystal Dynamics, mikä tunnetaan Gex-peleistä ja Legacy of Kain-peleistä. Ja mitä tähän tulee? Tää on ihan hyvä peli ollut. Mä en oikein keksi tästäkään mitään kovin paljon pahaa sanottavaa. Sitten yksi klassisimmista tappelupeleistä ja Pleikkari 1:n yksi julkaisupelejä, ainakin tämän mukaan. Street Fighter Alpha. Ja nimenomaan Street Fighter Alpha 1. Tää ei kaipaa mitään esittelyitä, tää on kyllä ollut todella hyvä tappelupeli. Ja Street Fighterit on muutenkin loistavia. Hyvä peli. Ai niin, meinasin unohtaa yhden Pleikkari 1:n peli. Tää on semmonen Pleikkari 1:n peli. Ne ketkä on vaan kattonut AVGN ja tietävät paskoista peleistä paljon, niin tää ei tarvitse mitään esittelyitä. Star Wars Master of Teräskäsi. Tää on oikeesti... Mitä tää pitäisi sanoa? Tää on yksi paskemmista tappelupeleistä, mitä mä oon pelannut. Mä maksan tästä 10 ja voin sanoa, että siihen nähdään hyvä hinta, koska mä oon nähnyt tää 20-30 myynnissä, niin kyllä mä 10 mieluummin tää osta. Ei saatana, pelasin jopa arcade-moodinkin läpi ja voin sanoa, että ei ole mitään kovin häppästä. Sanotaan yksinkertaisesti, huono peli. Ja sitten seuraavaksi siirrymme Pleikkari 3:n peleihin ja näitä on kertynyt oikeasti aika paljon. Ja mä säästän yhden kivan paketin tähän viimeiseksi, joten odottakaa vaan sitä. Mutta eiköhän aloiteta katsomaan näitä PS3:n peleitä ja ekana meillä on Dungeon Siege 3. Mitä tästä täytyy sanoa, olen tämän läpäissyt ja sanotaan, että ihan ok peli. Ei mikään huono, mutta ihan ok. Sitten tämmönen peli kuin The Borrow... Mikä vittu? Bueroau... Joku tämmönen. En ole testannut, en voi sanoa tästä mitään. Driver San Francisco. Olen Driver 1, 2 ja 3 pelannut, mutta en tätä, joten en voi sanoa tästä mitään. Saapa nähdä. Dragon's Dogma. Olen tätä hiukan pelannut. Ihan jees peli. Ainut syy mikä sai mut tän ostamaan oli Capcom. Ihan jees peli mitä olen hiukan pelannut. Duke Nukem Forever. En ole testannut, en voi sanoa mitään. Sitten seuraavaksi paskakasoja päälle. Eteen. Kane & Glenn's 2. Dog Days. Tää on paskapeli. Sanotaan vaikka näin, joten... Joo, mennään eteenpäin. Sitten klassikkopeliä, joka on toi paranneltu... tämmönen peli, mikä on tehty parannus yhdestä Pleikka 2:n klassisimmista peleistä. Ja se on GTA San Andreas. Tää ei todellakaan kaipaa esittelyitä. Kyseessä on edelleen loistava peli. No, eteenpäin vaan. Child of Eden. En ole testannut. Mutta vähän tämmönen jänskä tapaus, kun kattoo takakanteen. En tiedä. En oikein osaa vielä tässä sanoa mitään. Ostin tän ihan sen takia, kun tää ei halpa ja muoveissa. Peli, mikä mä ostin kans. Terrori. Mitä tähän sanoo? En oo testannut. En voi sanoa mitään. Eteenpäin. Sacred 3 ja 2. Sanotaan näin, mitä näihin tulee, niin nää on tämmösiä Diablon tapaisia hack-and-slasheja ylhäpäin kuvattuja. Ainakin tää kakkonen varsinkin. En oo tätä vielä pelannut, mutta mitä olen nähnyt, tää on semmonen open world. Tai siis avoimen maailman hack and splash. Vähän niinku Diablo 3 tavallaan tai tänne päin. En oo vielä testannut, mutta odotan mielenkiinnolla. Tämä sitten taas.
No, luultaisin, että olisi sillä hyvä jatko-osa varmaan kakkoselle, mutta ei. Tää ei ole enää mikään open world. Tässä on vaan semmosia tiettyjä kenttiä vaan, missä mennään eteenpäin. Ja se on vaan pelkkää sitä hack and splash, että se ei oikeastaan mitään ihmeellistä. Tää on aika... Tää on loppupeleissä aika mitään sanomaton peli. Dead Island ja Dead Island Reptide. Mitä näistä pitää sanoa? Ihan jees pelejä, mutta se mä voin sanoa, että vittu, mä oon melkein tää läpäissyt tämän pelin, mutta voin sanoa, että yksi tehtävistä on ihan hermoja raastava. On nää ihan ok pelejä tullu. Tän sanotaan sille, että ihan jees. Pakkona, ei tarvitse mitään esittelyitä. Sanotaan, että näitäkään mä en oo vielä testannu, mutta en mä nyt näistä pitää huonoakaan odota, pitääkö joku päivä vähän testata näitä pelata. VVE 2K14. Se on VV-peli. Se on näitä uudempia VV-pelejä, kun mä oon sanonut varmaan jo moneenkin otteeseen, että mä en näistä uudemmista oikein tykkää, mutta tän kun sai 2 €, niin minkäs teet? Earth Defense Force 2025. Tää on tämmönen peli, missä pelataan tämmösiä sotilasjoukoja, mikä ampuu tämmösiä talon kokoisia hyönteisiä, niin kuin kaikki muurahaisia hämähäkkeitä vastaavaa. Sanotaan sille, että on tää ihan ok peli. Ei tää huono, mutta ihan ok. Soul Calibur 5. En ole testannut, joten jatketaan. Armor Core 5. Mä tiedän kyllä millä siinä Armor Core-peliä on, että tässä pelataan tämmösiä mekkaroboteilta tai jotain vastaavaa. Mitä tähän pitää sanoa? En voi sanoa mitä, kun en ole tätäkään vielä testannut. Dynasty Warriors 7, Extreme Legends. No se on Dynasty Warriors, tää ei tarvitse mitään esiteltävää. Dead or Alive 5. Ykköstä olen pelannutkin, kuten mainitsin jonkin aikaa sitten. Tätä vitosta en ole vielä pelannut, joten saa nähdä. UFC 2010 ja 2009. Mitä näihin pitää sanoa? No, ne on UFC-pelejä. Nää THQ:n UFC-pelit oli kyllä hyviä aikoina. UFC 3 Undisputedkin pitäisikö hommat joskus. Lanuere. Tää ei kaipaa kans mitään esittelyitä. Sanotaan näin mitä olen pelannut, niin on tää ihan jees ollu. Ei tässä tuu mitään pahaa sanottua, on tää ihan jees-peli. Lego Star Wars Force Awakens. Lego-peli, Star Wars Lego-peli, täytyy sanoa, että mitä tähän tulee, niin en ole vielä testannut, saapa nähdä. Sitten lisenssipeliä, Rise of the Guardians, ne ketkä ovat nähneet leffa, niin tietää kyllä mikä tämä on. Olen nähnyt itse leffan, se on hyvä, ihan hyvä leffo. Tämä lisenssipeli, en voi sanoa mitä kun en ole testannut. Sitten otetaan tähän kaksi tämmöistä tietyn pelisarjan peliä ja... Ja nyt on päässyt tähänkin yhteen kyseiseen pelisarjaan tutustumaan, eli Tales of-pelit. Eli Tales of the Silja ja Tales of the Grace F. Mitä näihin pitää sanoa, no tätä mä olen kyllä pelannut jonkin sen matkaan. Tää on ollut oikeesti ihan hyvä peli. Mä sanoin, että mä tykkään enemmän tämän pelin tappelusysteemistä kuin toisin kuin jostain Final Fantasy. Vuoroperäiset tappelupelit, taistelupelit ei ole ikinä ollut mun juttu, mutta tää ei ole mitään vuoroperäistä. Tässä voit ihan... mätkii vihollisia sillä omasta tossa mukaan, mikä on mun mielestä hyvä juttu. Olen kyllä ihan pitänyt kyllä. Sitten tämä taas. No, en ole vielä testannut, mutta odotan ihan mielenkiinnolla. Ja pakko näyttää yksi juttu, mitä tulee tähän. Niin kuten näette, niin tää sisältää 2 tämmöstä bonuslevyä ja itse pelilevyn. Tää oli aika ihan mielenkiintoinen ostos. Kun mä ostin tää, niin kun mä aloin tekee tälleen, mä ihmetin, mitä vittu, mitä tää oikein sisämahtaa olla, kun tää näin paksu. Mut joo, kivat ostokset. Sitten tässä otetaan yksi tämmönen tietty pelisarja, mihin mä oon tutustunut vihdoin viimeinkin, ja se tulee tässä. Saints Row-pelit. No sanotaan näin, että siis Saints Row 2, 3, 4 ja Get Out of Hell. No mitä näihin pitää sanoa? No sen mä kyllä ne ketkä mut jotenkin te tietää, niin mä voin sanoa, että tää Saints Row 3 on kyllä todella loistava peli. Mä oon tää pelannut kertaalleen läpi ja mä nautin tästä todella paljon. Tää on kyllä oikeesti aivan loistava peli. Että sanotaan sillä, että ei tää mikään semmonen oikein... Sanotaan sillä, että ei tääkään nyt ihan mikään semmonen täydellinen peli, mutta tässä on vaan, tää on oikeesti semmonen, että tän parissa viihtyi ja sai kuolla naurua aika paljon. Tää olikin oikeesti tosi huvittava tapaus. Sitten, no Saints Row 2. Oon mä tätä hiukan pelannut, on tää ihan jees. Mut kolmosen, no kaikki sanoi, että Saints Row 2 on aika paras, mutta mä tykkään enemmän kuin kolmosesta. Jottuu siitä, koska se on aika Saints Row-kin kanssa, mitä mä oon pelannut. Ja tää kakkona on vähän tämmönen köyhä miehen GTA-klooni. Tiedän kyllä, että joku voi olla ihan täysin eri mieltä, mutta se on vaan mun mielipide. Ei tarvitse siitä sen enempää. Sitten mitä tulee nyt tähän, no Saints Row 4. Olen tätä kyllä testannut ja täytyy sanoa, että vähän ristiriitainen tapaus. Mä tykkäsin se kolmonen vielä lyötiin sillä hauskalta tavalla överiksi, mutta sitten tämä. Tässä on jo näitä kaikki alieneita ja tämmöstä, niin
Joo, ei. Ja tämä sitten taas, no tätä en oo testannut, mutta tää on semmonen Sengrove, mikä sijoittuu helvettiin. Ja se on vähän sitten taas semmonen, joo. Alvolla kun sain, niin miksei. First Person Shooteri Doom 3 BFG Edition. Olen pelannut läpi ja täytyy sanoa, että ihan ok peli. Ja osittain vähän tylsäkin peli, mutta ei huono. Sanotaan vaikka näin. Sitten tämä. Skrek Afterlife. Ever Forever After. Mitä tähän nyt pitää sanoa? Skrek 4:n elokuva oli huono, mutta tämä lisenssipeli en ole vielä testannut, enkä oikein odota tältä mitään ihmeellisyyttä, että joo. Seuraavaksi Red Faction Armageddon ja Red Faction Guerrilla. Olen pelannut molemmat pelit läpi ja täytyy sanoa, että nämä molemmat oli kyllä todella hyviä. Se menee sillä, että tää on tämmönen avoin maailma, tai siis niinku Marsissa. Tää on taas vähän suoraviivaisempi, mutta ei se mun haitannu. Molemmat on hyviä pelejä, tykkäsin kyllä molemmista todella paljon. Pidän kyllä. Dark Sector, en oo vielä kokeillut, joten saa nähdä. Sitten tämmönen tapaus. Mä veikkaan, kukaan ei ole varmaan nähnytkin tätä, ja sit kun te katsotte ihan tänne taakse, niin te huomaatte, että täällä on Japani. No te, ketkä ei tiedä, niin tää peli on Strider. Ja ne, ketkä tietää Striderin, niin sehän on semmonen... Jos ootte kattonut Ihala Philipsi, niin hän on puhunut semmosesta pelistä kuin Strider tai Retrolordi, niin mulla on ottava puhuneet semmosesta pelistä kuin Strider Megadrivelle, niin tää on tavallaan siitä se rebootti, mutta fyysisen kopiona. Tätä ei ole julkaistu missään muualla kuin vain Japanissa tällä fyysisenä. Täytyy sanoa, että ihan ostos. En ole vielä testannut, mutta täytyy katsoa, että millainen tää on. Soldier of Fortune Payback. Tää on tämmönen first person shooter, missä erikoisena on semmonen, että vihollisia kun ampuu raajoja paskaksi, niin se on semmoista. No, ihan jees peli. Olen tän läpäissytkin jopa. Watchmen End of the Night. Olen pelannut kyllä läpi ihan ok, vaikka tää käy aika tyyliseksi nopeasti. Sitten kaksi tämmöstä lentokonepeliä kuin Blaze Angels. Olen testannut tätä ykköstä. Ihan ok. En mä oikein edes mitään ihmeellisempää sano. Rock Band. No Rock Band ei nyt mitään esittelyä tarvitse. Meikäläinen pelasi tätä peliä noilla rummuilla, mutta voin sanoa, että ei siitä tullut mitään, kun rummut ei ole mun juttu. Pitäisikö hommat se kitara kyllä ehdottomasti. Kyllä mä tätä haluaisin pelatakin, koska meikäläinen rakasti kuitarhero-peleitä aika paljon aikoinaan. Condemned 2, tämmönen survivor horror peli. Se on taisella, ihan ok ollut. Fallout 3, ei tarvitse mitään esittelyitä. Olen tätä pelannut aika pitkälle. En ihan läpi, mutta aika pitkälle. On tää ollut ihan kiva peli. Star Ocean, The Last Hope. Mä oon pelannut yhtä Star Oceania aikaisemmin ja se oli toi Second Story Leikkari 1. Se oli ihan hyvä peli kyllä. Tämä sitten taas, en oo vielä testannut, mutta odotan mielenkiinnon, koska tässä pitäisi olla samanlainen tappelusysteemi kuin tuossa Tales of the peleissä. Et odotan kyllä. Nier. En oo vielä tätä testannut, mutta odotan kyllä ehdottomasti mielenkiinnon, koska olen kuullut, että tätä pidetään tämmösenä upean tai loistavana pelinä, mikä on jäänyt vähän unholluksi. Tai niin, tämmönen hidden gem niin sanotusti. Ainakin jotkut sanoo, en minä oikein sillä niin tarkemmin tiedä. Odotan mielenkiinnolla. Skyrim. Ei tarvitse mitään esittelyitä. Kaikki tätä kehuu kyllä, mutta mun täytyy sanoa, että on tää ihan kiva. En mä oikein itse tähän niin paljon lämpeä samalla kuin monet muut. Mun on pakko sanoa yksi asia, mikä mua Skyrimissä tympi, on se, että tässä pelissä on mun mielestä ihan vitu tylsät päätehtävät. Jos ollaan ihan rehellisiä, mutta muuten ihan hyvä ollut. Ja sitten Diablo 3. Ai että, tää on loistava peli. Mä oon pelannut, jos joku kysyy, että onks mä tämän pelannut läpi, en vaan ainoastaan kerran. Mä oon pelannut tämän joku viisi kertaa läpi ja tää on ollut todella loistava hack and slash peli. Meikäläinen sanoi, että mä niin tykkään niin paljon tämmöisistä ylhäpäin kuvatuista hack and slash peleistä ja tämä on just semmonen peli, mistä mä tykkään ja todella paljon. Loistava peli. Ei tarvitse mitään ihmeellisempää esittelyä. Joo, kuten mä sanoin, että tähän loppuun tulee paketti ja tässä se on. PAS TV-visa. Tää ei tarvitse mitään esittelyitä, koska kaikki nyt tietää nämä BAS-pelit, mitä pelataan näillä summereilla. Meikäläinen osti tästä tämmösen oikein kunnon special edition, mikä sisältää kaikki pelin, summerit ja kaikki tämmöset. Mitä mä tästä maksoin, niin tästä joku meni tähän joku parikymppiä kyllä. Mun täytyy sanoa, että tää on ollut loistava ostos. Minä ja mun kaverit ollaan pelattu tätä ihan kivasti. Tää on kans hieno. Tää on kyllä todella upea paketti ja tää on kyllä oikeesti ollut hauska tämmönen peli, mitä pelaa sillä kavereiden kesken. Loistava kyllä. Joo.
tässä taisi tulla ehkä varmaan pisin näistä kaikista uusimmista pelihankintavideoista. Onhan näitä pelejä varmaan vielä jossain, on mun vielä joitakin tiettyjäkin pelejä, mitä mä en esitellyt tässä, mutta en mä tiedä vittikö mä ihan kaikki ihan ottaa tähän, mutta saa nähdä, että seuraava kerran, että jos mä joskus sitten seuraava kerran saisin saa nähdä, että koska tulee seuraava uusi pelihankintavideo, koska äänestä ikinä tiedä. Mut joo, minä olin Sami Pimpsiä ja kiitokset kun katsoitte ja se on morjesta. Moi! Hyvää Pepsiä!